Me käännettiin tää kivi rautakankien avulla sen takia, että ei muistettu, että minkä näköinen tää toinen puoli siitä on. Tervetuloa toisen kivikiilavideomme pariin. Ensimmäisessä videossa, jonka suosittelen katsomaan, näytimme, miten kivikiiloilla saa tehtyä kivestä hienot porrasaskelmat. Tällä kertaa homma ei mennyt ihan niin hyvin. Tällä kertaa kivi lohkesi väärin ja niistä lohkeamista saimme sitten kiviaitaan uutta täytettä. Kun kiviä lähtee halkomaan tähän tapaan, niin hommaan kannattaa varata kunnolla aikaa. Ja toisin kuin videossa näkyy, niin ihan asianmukaiset turvavarusteet. Ihan turvakengät, suojalasit, hanskat, kuulosuojaimet ja näin poispäin. Sen takia, että tuosta lentävät mahdolliset kivisilput ovat tosi teräviä. Ja aina kun pyöritellään kiviä ja riehutaan isojen työkalujen kanssa, niin ne turvakengät on parempi vaihtoehto kuin paljaat varpaat. Video on kuvattu pokkarikameralla ja tästä johtuen äänenlaatu on omanlaisensa. Sen lisäksi poran ääniä on laskettu editointivaiheessa matalammaksi, eli pora oikeasti kuulostaa vähän erilaiselta. Ja tämä huomio ihan sen takia, että pelkkähirsivideossa on tullut paljon palautetta moottorisahan äänestä. Eli näillä videoilla valitettavasti työkalujen äänet eivät toistu täysin luonnollisina. Joo, sä... Tuut sä vastapainoksi? Aa! Tämä poraamisesta tuleva kivipöly on todella hienoa ja todella ärsyttävää. Me tämän urakan jälkeen otimme sitten puutarhaletkun ja suihkutimme tuon kivipölyn nurmikon joukkoon, näin se ei sitten niin pahasti kantaudu vaatteissa ja muualla sisällä.
iskä halkas nää kivet. Ne oli liian isoja meidän siirtää. Niistä tulee ehkä kivipengerrystä tai jotain vastaavaa, kiviportaita. Naputa vaan. Kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit tästä, niin muista käydä painamassa peukku ja tilata meidän kanava. Nähdään taas ensi videossa. Moi moi!